Tämä Helsingin kirjallisuuden haastateltavana on näyttelijä seurassa. Millaisia kirjoja te olette kouluikäisiä? Minä luin kaikki tyttökirjat, mitä silloin oli, nämä Anni Svanin nuorisokirjat ja sitten oli semmoinen runotyttösarja. Ja mä luin koko ajan. Kun te ajattelette sitä aikaa, kun mä olen ollut teidän ikäinen, niin ei ollut televisio Suomessa, oli vain radio. Sieltä tuli kyllä lastenohjelmaa, mutta se oli taas mulle liian lapsellista. Että semmoista varsinaista nuoriso-ohjelmaa sieltä oikeastaan ei tullut. Että nämä tämmöiset nuorisokirjat oli se semmoinen linkki, mitä me luettiin ja kerrottiin sitten toinen toisillemme, mistä oli tykännyt. Mä luin kamalasti. Millaisia kirjoja luette nykyisin ja onko teillä suosikkikirjailijaa? Suosikkikirjailijaa oikeastaan ei ole, vaan se on aina se mikä sattuu olemaan sillä hetkellä käsissä. Mä luen työni puolesta koko ajan. Kun mun täytyy lukea semmoista taustaa näytelmiin ja minkälaista aikakausi oli silloin ja mitkä oli arvomaailma silloin ja kaikki tämmöinen, että mä hyvin tommoinen kaunokirjallisuus jää musta mulle vähemmälle, koska mä luen enemmän tämmöistä historiaa ja tämmöistä puolitietokirjallisuutta. Joo. Käyttekö kirjastossa tai käytettekö kirjastopalveluita? Käyn kirjastossa hyvinkin paljon. Ja varsinkin nyt, kun kirjastossa saa tuoda koiratkin. Mulla on iso koira, jonka kanssa me mennään kirjastoon ja se saa olla siellä, niin se on ihanaa. Miksi lasten ja nuorten kannattaa lukea kirjoja, vaikka tarjolla olisi kaikkea muutakin mukavaa tekemistä? Koska siinä tavoittaa uusia ajatuksia. Sä et aina löydä uusia ajatuksia, kaverin ajatuksia, mutta sitten kun sä luet sen, jos kaveri kirjoittaa esimerkiksi jotain, niin sitten sä luet sen, niin se on niin kuin intiimimpää. Sä saat suoran kosketuksen siihen ja sä löydät sieltä asioita ja elät toisenlaista maailmaa. Se on tärkeää. Voisitteko suositella jotain lukemista, joka voisi innostaa nuoria lukemaan? No kuule, mä juuri tänä aamuna kuulin, että pojille yritetään saada, lukekaa Akuankkaa. Ja tiedät sä, mulla on oikein kertomus siinä mun omat lapset silloin, kun ne oli teidän ikäisiä. Niin mä muistan, oli joku semmoinen tapahtuma. Ja sitten mun poika sitten oli varmaan sun ikäinen ja semmoinen. Sitten se siteerasi yhtäkkiä jossakin tilaisuudessa, että jonkun semmoisen hienon asian. Mä sanoin, mistä sä ton oot oppinut? Akuankasta. Mä ei ole totta. Lukekaa Akuankkaa. Haluatteko lähettää vielä lopuksi terveisiä? Mä en osaa sanoa muuta kuin, että te olette niin ihania. Teillä on kaikki mahdollisuudet elämässä. Nauttikaa siitä, minkä ikäisiä te nyt olette. Älkää yrittäkö kasvaa liian aikuiseksi äkkiä. Nauttikaa. Monet kiitokset teille haastattelusta. Kiitos teille.